Semmoinen hieno suihku. Tää nyt on varmaan turha kuva. Sellaista. Siihen saa kyllä sen lampun. Häh? Siihen saa valot kyllä. Mistä se on? Tuosta. Mistä? Tuosta nyt tuli. Mutta ei se varmaan näy. Vähän huono vaan. Tehdään vaan semmosia ulko. Tää menee piippu. Tuo onkin helvetin vanha saapalehti. Oi siisti. Tää tuossa taulu. Tää on tämmöstä varastotilaa vaan. Tuolla. Tuossa. Täällä on sitten se meidän suunnitelmat, tänne sai sitten baaren vaikka. Joo. Ja tässä on sitten meidän makuuhuone. Tää on homeessa tää on. Kuuluuks?